Joo, iltaa vaan teillekin katsojille siellä. Grillailumeininkiä taas. Eikä tule todellakaan niin pitkä video kuin viimeksi viikko sitten. Tämän videon tarkoituksena on testata tuo Snellmanin uutuusmakkara. Ei höpistä niin pitkään eikä mitään. Turhaa paskaa kuvata liian pitkään. No, sehän mennään tarttua. Joo. Tosiaankin tämmöstä Edwardti Zettar jalapenoa oli tullut. Oli K-kaupan mainoksessa ihan tämmönen tuote, niin arvelin, että ehdottomasti pitää ottaa testiin. Snellmanit toimii aina. Ainakin meikäläisille. Joo. Minä kääntelen nämä tässä loppuun ja palauttaa ihan kohta. Oli kyllä vittumainen kääntää nuo kanat, kun oli tarttunut tuohon ritillään. Mutta joo, nyt siis esittelyssä tämä Snellman Edwardti Zettar jalapeno makkara. 76% on lihaa siinä ja siellä on ainesosa luetteloa. Uutuusmakkara pitäisi olla siis. Ja tulisuus aika miettoo siis tuon kuvan perusteella. Tämmöstä näin ja tehdään nyt kylmä testi. Maistellaan minkälaista se on ihan tälleen huoneenlämpöisenä. Käännettiin tuo kameran näyttö toisinpäin, että näin mitä siinä tapahtuu. Siitä kuuluu tuo ääni plöps. Joo. Tuosta otetaan yksi kyrsä. Halkaistaan suunnilleen puoliksi. Kuori siitä poikkeen. En tykkää kuorista ainakaan tälleen kylmänä. Paistettuna nyt se mennään jotenkuten, mutta joo, siinä on kylmänä tämä pätkä. On aika rasvasta juustosta. Perusmaku sama kuin normaali Edwardissa. Eli hyvä siis, toisin sanoen. Ja lopuksi tulee pikkusen semmoista chilin potkuu, eli sitä jalapennoa tosi miedosti. Ei polta suuta, mutta sen verran huomaa kuitenkin. Ja veikkaan, että grillattuna se maistuu vähän enemmän, kun siinä on se fyysinen lämpö myöskin mukana, niin se chilikin tuntuu sille enemmän potkivalta. Ainakin näin se on yleensä mennyt aikaisemmin. Oho, kolahti. Joo. Sormeen tuli pipi töissä. Onnistuin poraamaan 3 mm puuporalla puukalikasta läpi ja vielä melkein sormestakin läpi. No, se oli ihan omaa typeryyttä. Se on aika kippeä nyt. Ei pysty hirveästi taivuttelemaan tai koukistamaan. Ei voi mitään, toivottaa, että paranee.
aika syvällä kävi varmaan luuhun asti kolahti. Veikkaa, että ainakin sentin syvyydessä kävi. Semmoinen reikähän siihen tuli. Ja vertakin tuli ihan kivasti. Joo, ei siitä sen enempää. Tässä kohtaa mennään pikkusen sivuraiteille ja testataan tämmöiset chipsit. Tää on mennä jo testannut nämä, maistanut. Eli Weekend Snacks, barbecue mix. Kermaviilin ja barbecuen makuinen snacks-sekoitus. Tässä on tämmösiä poimutettuja lastuja ja sitten tämmösiä pitkulaisia ja spiraalimuotoisia. Nämä tulee... Hetkinen. Missä se lukee? Kaskisille. Tuommoisesta paikasta. Joo. Tuonnäköisiä. Eri muotoisia, mutta kaikki on saman makuisia. Missä se on se kameran linssi tuolla? Aika mieto, mutta muuten ihan jees. Annetaan 7,5/10 tälle. Ja nyt päästiin itse asiaan, eli laitoin just ritilälle nuo 3 Edwardia. Zettar jalapenoa. Se yhden söin kylmänä. Sitten vaan odotellaan. No, nehän rupes kihisemään. Ensimmäinen kääntö ja sitten kansi päälle. Pientä rusketusta on jo havaittavissa. Joo. Maistuu vähän semmoiselta köyhän miehen koffilta. Ei sillä, että koffikka olisi kovin hääviä. Tämähän on siis Sineprykoffin tekemää, vaikka sitä ei täällä tölkissä kerrotakaan. Tietäjät tietää. No niin, joko tällä on valmista? Ainakin melkein. Näyttää vielä kerran. Ihan hyvältä näyttää jo. Vielä kansi päälle. Kohta maistellaan ihan grillattuna versiona. No niin, hetki on koittanut. Miltä maistuu grillattu Snellmanin Edwardti Cheddar Jalapeno makkara. Ja muistikortti loppuu kohta kamerasta ja akku myös. Pitää vähän kiirettä nyt. Eli aika hyvin grillattu niin kuin näkyy. Perfect. Joo. Edelleenkin semmonen normaali Edwardin aika napakka koostumus, kiinteähkö, lihaisa, mutta semmonen rasvasempi, juustosempi, ehkä hivenen pehmeämpi just sen juuston ansiosta. Ja jalapenon polttelevuus tulee sitten vähän viiveellä, mutta mitään kovinkaan tulista tämä ei siis todellakaan oo. Sen verran että huomaa, että on vähän siliä. Ja itikoitakin ihan perkeleesti. Tässä pyörii kymmeniä ympärillä. Mutta koska laitoin ohvia, niin ne ei tule ihan iholle asti. Varmaan tuo grillistä huokuva lämpö ja hiilidioksidi houkuttelee niitä, voisi kuvitella. Sitten laitetaan vähän auran sinaappia, perusmiettoa.
ihan ok tämäkin. Se Turun sinapin punainen on minun suosikki. Ja myöskin se oluen makuinen, suosittelen. Siis se Turun sinappi oluen makuinen. Vaikka se nyt ei oluelta paljon maistukaan, mutta se on hyvää muuten. Pitää ostaa uudelleen joskus. Joo. Kyllä tämä tälleen lämmitettynä saapi. Tähän minä sanoisin. 8 ainakin. Mitähän tuo punainen on tuolla? Eikö se jalapeno on niinku semmoista vihreän väristä yleensä? Itikkakin haluaa mennä makkaraan. Joo. Inisioita on kyllä ihan vitusti. Mutta ei ne vaan tuu iholle asti. Offi auttaa. Siinäpähän inisköit. Ihan vapaasti. Hmm. No kyllä minä sen 8 antaisin tälle tasaan. En plussaa enkä puolikasta päälle, vaan tasaan 8. Ihan perus hyvä. Juustoinen ja lihaisa grillimakkara. Pikkuruisella chilin potkulla. Just semmonen hyvä ja toimiva kombinaatio. Joo. Pitäisiköhän se sammuttaa nuo, että ei ihan kaikki hiilen kekälleet palaa. Ja pikkusen polttoainetta seuraavaankin kertaan. Kansi vaan päälle ja venttiili kiinni. Kyllä se siihen tukahtuu. Joo, se oli semmonen testi ja muistikortti loppuu ihan justiinsa. Se on hei hei. Näihin kaljatunnelmiin.